Vaaleissa ratkaistaan Suomen tulevaisuus. Kotikunnan on oltava turvallinen paikka elää ja vastuullisen taloudenpidon tulee olla päätöksenteon ytimessä. Kaikki lähtee terveestä taloudesta ja siitä, että kunnissa on yrityksiä ja työpaikkoja. Niillä luodaan kuntaan tuloja ja mahdollistetaan palvelut ja uudet investoinnit. Liikkuminen tulee mahdollistaa kaikilla kulkuvälineillä. Jokaisen varsinaissuomalaisen on voitava luottaa siihen, että sosiaali- ja terveyspalveluja saa, kun niitä tarvitsee. Yksikään ihminen ei parane jonossa. Kulttuurilla ja liikunnalla luodaan hyvää arkea. Kehitetään harrastusmahdollisuuksia ja tuetaan rohkeita liikuntapaikka-investointeja. Meillä on jo maan paras urheilupuisto. Ei jätetä hyvää kehitystä tähän. Kirjastot, koulut ja päiväkodit ovat lähipalveluita. Ne tulee olla asukasta lähellä. Minulle politiikassa tärkeintä on kanssaihmisistä välittäminen ja vastuunkanto. Olen valmis jatkamaan. Äänestä vastuuta tulevaisuudesta.